Niin ystävät, voiko politiikka olla tämän mielenkiintoisempaa kuin mitä se viime viikkoina on ollut? Henkeä pidätellen olemme seuranneet kreikkalaista farssia tai näytelmää, jossa on niin tragedian, komiikan kuin satiirinkin piirteet. Mitä kreikkalaisiin tulee, rohkenen sanoa, että kreikkalaisille politiikka on elämää suurempi näytelmä. Ja se on ehkä tullut todistettua. Nyt toivotaan, että Kreikka lopulta saa pätevän, tehokkaan, määrätietoisen pääministerin ja toimintakykyisen koalitiohallituksen. Se on muuten aivan uutta kreikkalaisessa poliittisessa historiassa. Kreikka on pannut myös Euroopan unionin perimmäisten kysymysten äärelle. Todella, minne menet Eurooppa? Mennäänkö taaksepäin vai eteenpäin? Edetäänkö kohti liittovaltiota ja millä ehdoin ja millä sopimuksin? Tässä suhteessa poliitikot ensimmäisestä viimeiseen ovat joutuneet kovan paikan eteen. Ehkä kaikkein tärkein asia on se, että tämän velkakriisin kurimuksessa, joka tulee vielä jatkumaan, kenties vielä vakavimmissakin puitteissa, miten saadaan kansalaisten luottamus Euroopan unionin päätäntäelimiä ja koko systeemiä kohtaan palautettua. Tämä ei koske vain Suomea, vaan kaikkia jäsenmaita isommista pienempiin. Näillä ajatuksin Helsingin toimistosta, Mitra Repo.